Moi vaan kaikki. Mä teen iPhone-kuorien videoesittelyä, että mitä puhelimen kuoria mulla on. Aloitetaan vaikka uusimmasta. Tässä on nää 3D Super Mario kuoret. Nää on mun sisko osti nää jostain. Mä olin ollut jossain torilla. Sitten kun me oltiin Ruotsissa, sellaisessa akvaariopaikassa, ostin sellaisesta nimisestä paikasta kuin Aguaria. Ostin sieltä tällaiset kuoret. Sitten tällaiset, tää on niinku peliohjain. Tällaiset kuoret on ollut. Ne on vaan pirun vaikea saada pois. Mun ne jää niin piukkaan. Sitten mulla on Amerikan nämä läppäkuoret, jossa lukee takana vetoja, ja se tarkoittaa että mopolla vetoja nokka pystyyn, eli keulintaa. Sitten sama peli, tällaiset banaanakuoret, niissä lukee happea ja se tarkoittaa mopolle, että polttaa kumia. Sellaiset. Sitten nämä me tilattiin IP:stä, jos et tiedä mikä IP on. On sellainen, mistä tilataan kaikkia tavaroita. Mä en oikeastaan tiedä, mitä sieltä ei saisi. Eli sieltä saa kaikkea. No, tällaiset. Mä oon vähän rikki tosta, mutta tollaiset kuoret. Sitten on viimeiset. Tällaiset. Nämä vaihtaa väriä, kun katsoo eri suunnista. Tällaiset. Ihan kivat. Sitten mä laitan nää tähän siihen järjestykseen, kuin vanhoja nää on uudemmasta vanhempaan. Mitäs ton jälkeen? Ehkä sit noi Aquaria-kuoret. Sitten nämä. Eikö hetkinen. Sitten mä sain noi Amerikan kuoret. Sitten tuli nämä, toi ja toi. No, siinä on kaikki ne kuoret. Tosta lähtee uusin. Ja tossa on vaan sellaista. No, toivottavasti tykkäsitte. Se ois moro.